Tervetuloa seuraamaan Rataaspäin 18 jaksoa. Pitää tällä kertaa vähän tämmönen lyhyempi jakso. On ollut aika kiire tuossa hallin rakennusprojektissa. Ei ole kerennyt autoja oikein kuvailemaan, mutta katsotaan vähän, että missä vaiheessa se hallirakennus on menossa. Ja pidetään sitten pieni kuva-arvotus siitä toisesta autosta, mikä sitä Kaliforniasta on tulossa. Että pitäisi tuosta yhden kuvan perusteella keksiä, että mikä auto se on. Ensi viikolla sitten haetaan se ja esitellään se ja koe-ajellaan se ja niin edespäin. Ja sitten olisi tämmöinen sähkömoottori, mikä pitäisi kytkeä siihen sikkikoneeseen, mikä siinä 12 jaksossa nähtiin, eli se millä tehdään niihin peltiin niitä uria ja lovia ja sun muita. On huomattavasti helpompi käyttää se kone, kun se on se käsiveivi aika kaukana siitä, niin hankala on itsekseen sitä pyörittää ja saada tarkkaa jälkeä, niin tällaisen sitten onnistus, kun kytkisi tämän jalkapolkimeen, niin olisipa eri kätevä sitä käyttää. Pitäisi ihan ekana pyörättää tätä vähän käynnissä kahtu, että miten nopeasti tämä pyörii. Tai olisiko se mahdollista kytkeä tämä akseli suoraan siihen sikkikoneakseliin, vai joutuuko tekemään jonkun näköisen välityshomman vai mitä. Mutta koitetaan ihan ekana pyörättää tämä, katsotaan onko se ylipäänsä kunnossa ja mietitään sitten lisää. Kyllähän se vähän liian nopeasti vielä pyörii, että pikkusen kiire saattaisi tulla sinne sitä peltiä ohjaille, jos tuota vauhtia se menisi. Täytyy vähän miettiä, että miten sen välityksen sitten toteuttaisi. Yksi mahdollinen olisi se, että jos tässä on vaikka tämän kokoinen hihnapyörä ja sinne toiseen päähän laittaa sitten tuplasti isomman, niin silloin se nopeus puolittuu. Eli silloin se olisi jo huomattavasti hitaampi. Toinen mahdollinen, mikä olisi sitten paljon parempi, niin tekisi semmoisen sähköisen muuntimen, millä pystyy sitä nopeutta sitten ihan säätämään. Mutta en tiedä, mitenkä se homma pelaa, niin täytyy vähän käydä jotakin sähköliikettä konsultoimassa ja katsoa sitten, että minkälainen se olisi ratkaisu. Se olisi kaikkein parasta, olisi jalkapolkin ja sitten nopeuden säätö ja suunnanvaihto. Sitten siinä olisi niin kuin kaikki mitä tarvii ja se olisi helpoa asentaa, että sitten jos rupeaa niitä hihnapyöriä ja rattaita siinä olemaan, niin on se vähän semmoinen viritelmä, mutta kyllä siitä jotakin keksitään. Mutta käydään nyt katsoa sitten se hallityömaa ja sitten se kuva-arvotus. Tältäpä näyttää täällä tällä hetkellä, että on tämä nyt jonkun verran jo muuttunut siitä, mitä silloin pari kuukautta sitten tämä aloitettiin. Ja öljyerotuskaivo on tosiaan sinne upotettu ja viemäriputket, samoin nuo sosiaalisen tila, viemäriputket ja kaivot. Sitten on tuonne pihalle kaivettu iso umpisäiliö, niin saa sitten ne vedet sieltä tyhjennettyä. Sitten tosiaan styroksit laitettu ja verkot ja tätä lattialämmitysputkea laittamassa tässä loppuun. Sitten on seinät eristetty ja niin edespäin. Että ensi viikolla olisi tarkoitus myös sitten se valukuorma tähän tilata. Sitten pääsis seiniä levyttämään ja sillä lailla laittelemaan jo sisätiloja kuntoon. Nosto-ovien kanssa tulossa jossain vaiheessa. Ja kyllä se nyt vaan siltä näyttää, että ennen talvea sen valmiiksi saisi, niin kylläpä sitten kelpaa tänne laitella työpisteitä ja autoja riviin sitten. Ei olisi enää hirveän tiukassa. Ja tässäpä tämä työmaa. Ja tässä on tosiaan kuva nyt siitä autosta, mikä on tulossa sieltä Kaliforniasta. Ja tämän perusteella pitäisi tunnistaa sitten, että mikä auto on kyseessä. Tässä ainakin yksi osa on näkyvillä, mistä tunnistaa sen tarkan vuosimallin. Että moni varmaan arvaa aika äkkiä sen haarukan, mutta tarkkakin on mahdollista tästä tunnistaa. Ja tämmöinen jakso tällä kertaa. Ensi kerralla tosiaan sitten vähän pitempi jakso. Täytyy saada tämä vielä valmiiksi ennen sitä ensi viikkoa, niin vähän vielä kiirettä pitää, ei kerkeä niitä autoja kuvaile, mutta sitten kun tämä on valmis, niin kylläpä kerkeä niitä rassailuja ja muita kuvailla. Tai eipä siinä ensi viikkoa.